Tervetuloa tähän historiapläjäykseen, joka me halutaan antaa ProAgria Etelä-Pohjanmaan 160-vuotisen historian ajalta. Mä olen Terhi Välisalo, kehittämisasiantuntija maa- ja kotitalousnaisten ryhmästä. Ja tarkoitus on tutustua meidän juuriin. Me ollaan 10 vuotta sitten juhlittu kovastikin, niin 150-vuotisjuhlia. Oli maatalousnäyttelyä, oli kiertäviä näyttelyjä eri puolilla Etelä-Pohjanmaata, iltapukujuhlaa. Juuret on syvällä täällä Etelä-Pohjanmaalla, itse asiassa vähän leveämmältikin, joista varmaan kohta kuullaan. Varsinkin nuoremmalle henkilöstölle on tosi tärkeää ymmärtää se ero, että mitä on olla esimerkiksi 10 vuotta vanhan rahaorientoituneen yrityksen palvelussa versus sitten meidän palveluksessa. Me ollaan järjestö, jolla on juuret ja jonka tarkoitus on tehdä vaikutusta tähän maakuntaan ruoka-alalla maaseudulla. Lavalla täällä on 3 herrasmiestä, luultavasti monille tuttuja, mutta varmuuden vuoksi haluan esitellä heidät täältä. Aulis Rantamuotio on suunnitteluagronomi ja suunnittelutoimiston päällikkö vuodelta 1972-1979. Lähdetään siitä. Siitä sinusta tuli sitten johtaja vuodeksi 1979-1988. Eli tästä johtajakolmikosta olet niinku seniorein sillä tavalla. Olet toiminut Etelä-Pohjanmaan maanviljelysseuran säätiön asiamiehenä, hallituksen jäsenenä, varapuheenjohtajana ja puheenjohtajana. Ja Antti Siljamäki. Antti haki vauhtia Lapin maatalouskeskuksesta ennen Etelä-Pohjanmaalle tuloansa. Ja täällä hän on toiminut kotieläinagronomina, johtavana suunnitteluagronomina ja sitten toimitusjohtajana vuoteen 2013 saakka. Ja Etelä-Pohjanmaan maanviljelysseuran säätiön asiamiehenä sekä puheenjohtajana. Jotkut teistä on varmaan saattanut on Henrin jo tavata aiemmin, Henri Honkala, mutta ette varmasti tiedä ihan kaikkia käänteitä Henrinkään taustasta. Eli Henri on tullut ProAgria Etelä-Pohjanmaahan Tilasiemen Oy:stä vuonna 2007. Palvelupäällikkönä hän toimi 2009-2017 vuoteen saakka, jolloin hänestä tuli toimitusjohtaja ja pesti hän jatkuu edelleen. Monessa eri tehtävissä hän on ollut työn ohessa, muun muassa viimeiset 2 näyttelyä, farmari maatalousnäyttelyä 2013 ja 2017 näyttelypäällikkönä. Ja muutenkin ollut hyvin paljon vaikuttamassa tapahtumatyöryhmässä, mikä valtakunnallisesti on ollut ja mikä on sitten muodostunut lopulta ProAgria tapahtumat Oy:ksi. Ja siinä Henri on ollut yhtiön perustamisesta lähtien 2020 hallituksen puheenjohtajan näyttelytoiminnan johtajana. Ja Etelä-Pohjanmaan maanviljelysseuran säätiön asiamiehenä Henri on ollut vuodesta 2020 alkaen. Eli tämmöinen herrasmiestrio meidän nykyisiä ja edellisiä toimitusjohtajia on meille muistelemassa vähän siitä, että mitä se meidän 160-vuotinen historia pitää sisältää. Vaikka he onkin tämmöisiä seniorijohtajia, he ei kuitenkaan ihan koko 160 vuotta muista ulkoa. Eli siitä syystä tukeudun tähän askeleen edellä 150 vuotta historiateokseen, jonka Kaisa Viitala kokosi meille 10 vuotta sitten valmiiksi, niin että saatiin sitten sitä historian taivalta meillä aivan tieteellisen tutkimuksen tavoin tehdyn historian teoksen kautta niin sitten tutkia ja viljellä. Ja luen täältä joitakin tapahtumia, joista päästään pikkusen selvyyteen siitä, miten me ollaan silloin, kun heidän muisti ei enää kanna, niin silloin alkuaikoina tapahtunut. Eli ensin semmoista taustatusta hieman siitä, että millä pohjalle meidän järjestö on rakennettu. Vanhan Etelä-Pohjanmaan maatalous oli yksipuolista ja työtavat alkeellisia, eikä karjataloutta pidetty arvossa. Kruunu aloitti maatalousneuvonnan 1700-luvun läänin lampurien kautta, mutta tuloksia saatiin lähellä sivistyneistön parissa. Pitää muistaa, että meillä oli aikamoinen luokkayhteiskunta siihen maailman aikaan. Myös Suomen talousseura ja sen innostamana syntynyt Ilmajoen maamiesseura olivat säätyläisten yhdistyksiä. Sitten Vaasan läänin maanviljelysseuran syntyyn. Suomen autonomisessa suurruhtinaskunnassa talousseura toimi pitkään maatalousasioiden toimeenpanevana elimenä. Vähitellen alettiin perustaa myös lääninseuroja, joihin valtiovalta suhtautui pitkään epäluuloisesti.
Tilannetta helpotti se, että yleensä perustajana oli lääninkuvernööri. Vain Vaasan läänissä haluttiin toimia itse. Ei ole siis mitään muuttunut. Maanviljelysseura perustettiin kansalaisaloitteen pohjalta 1.8.1863. Ja pitää muistaa, että tällöin meillä ei ollut itsenäistä Suomea, vaan me oltiin osa tuota itänaapuria. Uuden ajan alku, ja silloin vuonna 1889 oli murros maanviljelysseurassa. Rautatie mahdollisti johtokunnan jäsenten valinnan kauempaakin, ja isosta kyröstä junaan nousi Orisbergin isäntä Edvard Björkenheim, joka pursusi ideoita seuran ja läänin maatalouden hyväksi. Olette varmaan herra Björkenheimin muotokuvan nähneet jossakin täällä tiloissa. Voitte miettiä, että missäköhän se mahtaisi olla täällä meidän nykyisissä toimitiloissa. Herrasväen seura alkoi avautua talonpojille, kuvernööripuheenjohtajan kausi päättyi ja sihteereiksi valittiin maatalouden ammattilaisia. Vilkastuvan toiminnan varjopuoli oli taloudellinen romahdus ja toimihenkilöidenkin asema parani hitaasti. Itsenäisyyttä kohti mentäessä 1910-luvulla Etelä-Pohjanmaan maanviljelysseura oli saavuttanut jo vakiintuneen aseman maakunnan kattojärjestönä. Se sai monia uusia tehtäviä ensimmäisen maailmansodan aikana, mutta pystyi jatkamaan toimintaansa normaalisti aina vuoteen 1918, jolloin edessä oli kirjaimellisesti eloonjäämistä kamppailu. Sisällissodan vuosi. Pompin aika letkeillä ja pitkillä harppauksilla tämän kirjan siivittämänä eteenpäin, ja toivonkin, että tämän kirjan otteiden lukeminen tekisi teille semmoista intoa avata se oma versio sieltä omasta kirjasta ja lukea vähän lisää vielä näistä tapahtumista. Mitä mä luen tässä, niin niistä on kirjoitettu noin 50 sivua kappale, eli siinä on aika paljon tarinaa vielä lisää. 1930-luvun kehitys kilpistyi talvisotaan. Tuolloin maanviljelysseuran toiminta keskittyi tulevaan viljelykauteen, sillä sodan mittaa ei voitu arvata. Vaikka työntekijöistä monet olivat maanpuolustustehtävissä, maatalousjärjestöjen vastuulle tuli runsaasti uusia töitä. Naisosastot pitivät huolta yhtä hyvin rintamalla olioista kuin kotiväestä. Jälleen rakentamisessa ollaan oltu korjaustöissä mukana. Rauhan tultua jouduttiin myös maanviljelysseurassa sopeutumaan uuteen maailmaan. Jälleenrakennusajan vaatimusten keskellä poliittinen ja aatteinen ilmapiiri muuttui ja maalta pako alkoi. Mutta seuran toiminta tarjosi toisaalta mahdollisuuden määrätyn yhteiskunnallisen ja taloudellisen ajattelutavan omaksuneille tapaamisille. Ensimmäiset sodan jälkeiset vuodet olivat silti enimmäkseen taistelua elannosta, kun seura hankki asutus- ja raivaustoiminnan kautta maata tarvitseville. Aikamoinen rooli keksiä, kuinka suomalaiset asuvat evakkoiden siirtymisen jälkeen niin pysyvästi. Neuvontajärjestön sukupolven vaihdos. 1944-1970-luvuilla ollaan tällä hetkellä menossa. Suomalainen maatalousneuvontakenttä oli hajaantunut maanviljelys- ja talousseuroihin sekä useisiin pienviljelijäjärjestöihin. Neuvonnan keskittämiseen pyrittiin moneen otteeseen, mutta muodoista ei päästy sopuun. Vasta 1960-luvulla järjestöt olivat pakon edessä ja Etelä-Pohjanmaa taas ensimmäisenä asialla. Maanviljelysseura lakkautettiin ja perustettiin maatalouskeskus. Nyt alkaa tulla jo pikkasen semmoista värinää, että alkaa niin kuin olla jo lähellä, eikö? Pari vuoden päässä ollaan jo. Uutena järjestönä maatalouskeskus yhdisti maamiesseurat ja pienviljelijäyhdistykset samaan järjestöön. Hallinnossa järjestöjen kiintiöt säilyivät 80-luvulle saakka, vaikka kentällä karsinointi katosi lähes välittömästi. Yhtenäisyyttä tarvittiinkin. 1970-luvulla toteutettiin kuntien tuella maatilataloussuunnitelmia, sittemmin vastattiin ylituotanto- ja saastutussyytöksiin ja tuotannon rajoituksiin korostamalla ympäristönsuojelua ja liitännäiselinkeinoa. Kuulostaa aika tutulta jo. Hanketoiminta mahdollisti uutuuksien kokeilut ja myös Euroopan unionin jäsenyyteen keskus varautui hyvissä ajoin. Synnytyskivuista puhutaan. Nyt ei ole Maa- ja Kotitalousnaisten järjestön jäsenistä kyse, vaan uuden järjestön synnytyskivuista.
Uuden maatalouskeskuksen synty ei ollut aivan tuskaton, sillä työntekijöitä jouduttiin siirtelemään ja toimitusmaksut tulivat joillekin jäsenille yllätyksenä. Silti järjestelmä todettiin toimivaksi ja kenttäväki olisi halunnut hallinnon järjestöpohjaisesta karsinoinnista eroon jo hyvinkin pian. Ja sitten ollaankin jo täällä, että on ihan tuttua, eli EU-byrokratiasta ja sen kanssa toimimisesta. Etelä-Pohjanmaan talouselämä nojasi alkutuotantoon ja jalostukseen, joten liittyminen Euroopan unioniin herätti maakunnassa suurta vastustusta. Markkinoiden avautuminen ja uusi maatalouspolitiikka, jossa tuotannon määrän rinnalle tärkeydessä nousivat oikein täytetyt tukihakemuslomakkeet, olette varmaan hiukan ollut viime aikoina tämän kanssa tekemisissä, pakotti viljelijät ja neuvontajärjestön opettelemaan paljon uutta. Tämä on siis historiateos, ei kerrota nyt näistä uusista tuota säännöistä, minkä kanssa suuri osa meidän henkilöstöstä kamppailee. Maaseutukeskus oli valmistautunut jäsenyyteen kuitenkin niin hyvin, että pystyi muun muassa hyödyntämään hankemahdollisuuksia paremmin kuin moni naapurinsa. Sellainen taustotus. Ja mennään keskustellen tästä eteenpäin. Napataanpas tuolla. Meillä on ainakin omasta mielestämme kovinkin vaikuttava järjestö, jossa me toimitaan. Niin mitä se vaikuttavuus on teidän urien aikana, niin millä eri tavoilla se on näkynyt? Antakaa mennä vapaassa puheenvuorojärjestyksessä. No niinpä voin aloittaa, kun se maatalouskeskus aloitti 1970, niin mä oon tullut 72 talon palvelukseen. Ja silloin oli sellainen ilmapiiri, hiukan niin kuin mielialat matalalla viljelijän keskuudessa. Se oli tämä 60-luvun peltopaketti homma ja tuotantoa rajoitettiin. Ja sitten 70-luku oli hyvin erilainen. Haluttiin niin kuin voimakkaasti kehittää tätä maataloutta ja silloin tuli sitten tähän, minäkin tulin sen kautta taloon, kun kunnat rupesi teettämään näitä maatalouden kehittämissuunnitelmia. Ja kunnissa nähtiin, että on erittäin tärkeä elinkeinoelämän kannalta, että maataloutta kehitetään. Ja taisi olla melkein kaikki, 29 Etelä-Pohjanmaan kuntaa sitten teetti vuosien mittaan tällaisen. Ja kaikki yli 2 hehtaarin tilat haastateltiin ja halukkaille, joita oli 2/3, niin tehtiin sellainen toimenpideehdotus. Kyllä sellainen innostava vaikuttavuutta oli, että mihinkä sitten johtikaan, mutta sen peltopakettikauden jälkeen oli tällaista uutta innostusta. Strategista suunnittelua, niin. Sitähän se on. Vaikuttavuudesta. No mä voisin ottaa sen vähän eri teeman kannalta. Mä kuulin Henriltä, että teillä on tällä hetkellä keskustelun alla, että mikä on niin kuin valtionapumuutokset teillä mahdollisesti, niin mä aloitin johtajana tosiaan Auliksen jälkeen 88, niin silloin valtionapu oli 60% tuotoista. Sitten kun mä lopetin 2014, niin se oli 10%. Ja silloin 80-luvulla oli vielä ja 90-luvun alussa niin neuvontajärjestö, nimenomaan järjestöroolia korostettiin sillä tavalla, että oli tällaisia kolmivuotisia teemoja. 80-luvulla oli esimerkiksi Nuorikoti maalla, jolloin oli sekä tällainen sukupolvenvaihdoksiin asiantuntemusta lisättiin voimakkaasti ja saatiinkin niitä sukupolvenvaihdoksia tapahtumaan entistä enemmän ja sitten siihen liittyi nuorten viljelijöiden kouluttaminen ja seuraava teema oli tällainen yhteinen ympäristö, joka nyt sitten todentui konkreettisesti vielä 90-luvun alussa voimakkaasti monilla tavoilla, eli tehtiin tilaisuuksia ja tapahtumia ja se on pohjana sitten myös ProAgria ja maatalouskeskuksen tai maaseutukeskuksen voimakkaan asiantuntemuksena ympäristöasioissa. Sitten oli sen jälkeen tällainen yrittämisessä maaseudun mahdollisuudet, eli se työ oli näiden tällaisten neuvontateemojen puitteissa ja se on nyt oikeastaan samaa kuin mitä sitten myöhemmin on tehty EU-ajan aikana hankkeiden puitteissa, mutta se rahoituspohja on ollut täysin erilainen ja sitten ne on ollut hankkeet on ollut pienempiä, ettei koko talo ryntää niin kuin yhden saman teeman puitteisiin. Mutta samaa työtähän sitä kuitenkin on tehty tietyllä tavalla, puitteet on vain niin kuin muuttunut.
kehittämistä. Niin. Voisin Antin tarinaa sen verran jatkaa tuosta valtionavusta, että tosiaan niin kuin kuultiin, se on muuttunut paljon tässä vuosien saatossa ja nyt iso muutos odotettavissa ensi vuodelle. Nykyisenlaisena tämä valtionapu, joka on noin 10% edelleen meidän liikevaihdosta, niin on uudistumassa, mutta siinä tämä vaalit ja hallituksen muuttuminen toimitusministeriöksi, niin se on hidastanut tätä prosessia ja vuodenvaihe lähestyy ja on ensi tiistaina menossa työpajaan, jonka jälkeen toivottavasti tiedän tästä muutoksesta enemmän. Tähän vaikuttavuuteen, mistä Terhi kysyi, niin Etelä-Pohjanmaan maatalouskeskus, maaseutukeskus ProAgri on aina toiminut aktiivisesti eri sidosryhmien kanssa ja mun mielestä se on tuonut sitä vaikuttavuutta, koska mun työssä on näkynyt aina se, että kun on neuvotellut valtakunnallistenkin toimijoiden kanssa, niin sillä on ollut painoarvoa, että Etelä-Pohjanmaa lähtee johonkin pilottiin tai tänne on haluttu tulla ja tehdä meidän kanssa yhteistyötä, koska täällä tuotetaan paljon ruokaa. No, tämä talohan on esimerkki siitä yhteistyöstä, mikä aikanaan näiden organisaatioiden kesken on, ja Aulikselle voi kiitoksen esittää ja hattua nostaa, että tämä talo on pystyssä, ja silloin aikanaan tässä ennen kuin nyt on ollut hajanaisia vuokralaisia, mutta tässä oli maatalouspiiri, valtion viranomainen, ja sen läsnäolo tietysti näkyi muutenkin kuin henkisenä, niin myös sitten, että EU-ajan alussa niin esimerkiksi tämä hanketoiminta saatiin tosi vauhdikkaasti matkaan meillä, ja se oli tosi merkittävä asia, plus sitten kaikki nämä EU-säädösten tulkinnat, mikä oli, että se, kun samassa ruokapöydässä oltiin, niin ruokalassa, niin se oli merkittävä etu. Ja miksei myös sitten metsäorganisaatioita ja MTK:n kanssa. Aulikselta lisää talotarinaa. Mä voin siitä sanoa, mutta vielä kun lähdin siitä, että kunnat teetti näitä maataloussuunnitelmia, niin se oli niin kuin sellainen arvostus kunnilta, että nekin noteerasi tämän maatalouselinkeinon ja silloinhan oli 70-luvulla sitten, kun ajatellaan tilatasolla, niin tämä talouden suunnittelu oli vähän niin kuin uusi alue. Vanhat viljelijät sitä kyllä vierasti, sanoi, että turhia te voi kaikkia laskettaa, että kyllä me tiedämme kuinka tämä kannattaa, mutta siitä lähti tämä talousneuvonta ja ne ensiaskeleet, siinä tuli aika rapakkaa palautetta, mullekin sanottiin, että tuolla yhdessä pitäjästä paree, kun tuonkin agronomin palkka pantaa suoraan mairoon hintaan. Kun mä esitin, että kuinka saadaan niin kuin tilan kannattavuus paranemaan. Nyt tänä päivänä on aivan eri asenteet. Ja silloinhan tuli sitten 70-luvun alussa niin valtiokin niin sanotuissa halpakorkoisissa lainoissa, silloin puhuttiin, oli valtion lainoja tai korkotukilainoja, niin edellytettiin sellainen kannattavuuslaskelma. Se oli kyllä suunnittelutoimistossa vähän turhauttavaa. Meihin kuului rakennustoimistokin, että ne ei turhautu, ne piirti koko ajan uusia rakennuksia 70-luvulla. Mutta kun meidän olisi ensin pitänyt tehdä se talouslaskelma, että minkä kokoinen ja minkälainen. Ja se pakkas mennä niin, että sitten isännät soitti, että on jo kaikki muut paperit valmiina, mutta joku laskelma vielä tarvitaan, että kuinka tätä pitäisi suunnitella. Mutta se oli niitä vanhoja asenteita, ne on rajusti muuttunut. Mutta se oli niin kuin jonkinmoista vaikuttavuutta tähän talousajatteluun kyllä nousi silloin vahvasti esille. Totta kai sitä oli ollut ennenkin, mutta se oli tällaista vähän mututuntumaa vanhalla kansalla. Talosta voi sen verran sanoa, että tosiaan metsämiehet ja maataloustuottajat ja silloin maatalouspiiri, kaikki toimittiin eri paikoista täällä ympäri Seinäjokia. Ja me oltiin vähän sitten toiminnanjohtajakin samanikäisiä ja aika paljon keskusteltiin, että syntyi sellainen ajatus, että jos oltaisiin samassa paikassa. Ja tässä nyt sitten ollaan, että tällainen talo saatiin syntymään ja valtio tuli mukaan. Silloin maatilahallitus tuli sitten maataloustuottajaan vuokralaisiksi. Meidän säätiö oli sen verran varakas ja me myytiin toimitalo tuosta kauppakadun varrelta pois, niin me tultiin niin kuin velattomana tämä maatalouskeskus tähän jollakin 26%, tai meidän säätiö toiseksi suurimpana osakkaana. Metsämiehillä oli
30%, noin suurin osakas. Mutta varmaan sitten myöhemmin, niin kuin Antti, näissä hankkeissa kaikissa on ollut erinomainen asia, että on täällä oltu samassa talossa, samassa ruokalassa ja oli se jo meidän aikana, se lähenti paljon meitä, sanotaan metsämiehiä ja maatalousmiehiä. Ja naisia. Naisia, joo. Ja tästä tuli sellainen, haluttiin kyllä se talo tuohon, mihin on tuo areena. Mä vielä muistan, se oli 16 000 neliö, 1,6 hehtaari. Tämä oli 1,1, mutta Seinä on silloinen kaupunginjohtaja sanoi, että ei he myy sitä, kun siihen tulee lääninhallitus myöhemmin. Läänit kyllä lakkautettiin myöhemmin. No joo, tämä oli sitten. Se voi olla mielenkiintoista meidän yleisölle, että missä te toimitte aiemmin tuolla Seinäjoen keskustassa? Joo, me oltiin se kauppakatu vitonen, niin siinä on nyt App Store vai mikä se on se? Joo. Se purettiin, se oli todella hieno rakennus, se oli 1930 valmistunut Etelä-Pohjanmaan maanviljelysseuran mahtava toimitalo, jonka seinässä oli sen verran historiaa siinä asemapuolessa seinässä, että rappauksissa näkyy vielä noita sirpaleen jälkeen, kun talvisodassa seinän asemaa pommitettiin, niin sirpaleet lenti siihen taloon ja ne lovet oli siinä loppuun asti näkyvissä, mutta se sitten purettiin ja siinä on nyt uudenlaista toimintaa. Se oli aika mahtitalo siihen aikaan, 30-luvulla Seinäjoella. Henri, huoneessa on siitä kuva. Kyllä. Ja tarkasti jos katsoo, niin siinä kuvassa kenties näkyy päädyssä ne granaatinsirpaleiden jäljet. Joudutte toimitusjohtajan puhutteluun, niin kurkakkaa siinä jossakin välissä, jos pystytte, niin siihen seinälle, niin siitä näkee, että minkämoinen toimitella on aiemmin ollut. Meidän historiateoksen nimi on Askeleen edellä, ja tietenkin Etelä-Pohjoisella on tietenkin pokkaa väittänyt ihan mitä vaan, mutta täällä on sekä historiateoksen nimi, mutta myöskin tämmöinen pieni paragraafi, niin mä luen tämän keskustelun aluksi vielä tämmöisen. 1900-luvulla neuvontajärjestö nousi niin jäsenmäärässään kuin tekemisissään Suomen suurimmaksi ja edistyksellisemmäksi, ja sen vaikutus ulottui myös maatalouden ulkopuolelle. 1900-luvun alussa maanmiesseurojen edustajat tekivät demokraattisen vallankumouksen ja siirsivät maanmiljysseuran Vaasasta Seinäjoelle johtokunnan vastustuksesta huolimatta. Ensimmäisenä maakunnallisena järjestönä risteysasemalle asettunut ja sitä monin tavoin suosinut seura vaikutti voimakkaasti kotipaikkaansa nousuun nykyiseksi maakuntakeskukseksi. Vaikka Vaasan lääni maanmiljelysseura oli valtakunnallinen neuvontajärjestöperheen kuopus, se alkoi pian harppoa askeleen edelle muita. Järjestön hallinnossa on ollut nenää uusille tuulille, joten eturiviin on kiiruhdettu niin eri koulutusmuodoissa, organisaatio-uudistusten perinpohjaisessa toteutuksessa, uusissa neuvontasuunnittelussa kuin tekniikassakin. Myös naiset olivat maanviljelysseuran toiminnassa mukana alusta pitäen yllättävänkin innokkaasti, ja vuonna 1928 seuraan perustettu naisosastojen keskusjohtokunta oli sittemmin mallina valtakunnallisen maa- ja kotitalousnaisten keskukselle. Tässä vähän niin kuin historiallista taustaa tässä askeleen edellä olemiselle, mutta mitäs askeleen edellä olemisia asioita teillä on ollut teidän urienne aikana? Missä asioissa on harpottu vähän muiden edellä? Kyllähän tuota neuvonta, mä luulen, että mä kuvittelen, että kilpailu ennen esimerkiksi liikemaailman kanssa ei ole ollut aivan niin kova kuin heidän aikanakin on ollut, että tällainen kaikki koneistaminen ja niin neuvontajärjestön sanoma on mennyt niin kuin hyvin perille, mutta nyt on sitten kun teknologia aika lailla johtaa kyllä maataloutta ja viljelijät saattaa suoraan kuunnella yritysmaailman näitä asioita, niin mä luulen, että siinä on niin kuin vähän kovempi kilpailutilanne. Mutta eikö tämä, mitä sä sanot, sitä yhteistyö kuntien kanssa, niin se oli niin kuin askeleen edellä muita keskuksia? No se oli joo, me oltiin siinä niin kuin edelläkävijöitä, että valtio oli teettänyt kyllä näitä valtion rahoilla joitakin samantapaisia suunnitelmia. Olikohan Rääkkyläs ja tuolla Vestan Nylandin alueella oli joku kunta. Ja
Mutta meillä sitten lähdettiin niin kuin omatoimisesti ja oltiin kyllä edelläkävijöitä. Kyllä sitten edelläkävijöitä oltiin tässä toimitaloskin, että tätä käytiin katsomassa, että nämä järjestöt koottahan samahan ja se herätti Pirkanmaa, taisi tulla joo. meidän jälkeen ja näitä oli muita, että hyväksi havaattiin tällainen asia. No tässä puhuttiin hanketoiminnasta, niin oikeastaan me haettiin pohjaa, kun sanoit lääni, niin oli silloin vielä 90-luvun alussa Vaasan lääni, niin kyllä me taidettiin olla aika harvinainen lintu sillä lailla, että me ei ole näitä läänin kehittämisrahoja pystyttiin hyödyntämään ja opittiin siinä jo pikkusen tätä hanketoimintaa vasten, mutta iso muutos, joka edelleenkin näkyy, niin on sitten hallinnon muutos, että kun meillä oli tosiaan tällainen järjestö ja järjestöpohjan, eli kun nämä neljä neuvontaorganisaatiota yhdistyi 70, niin se hallinto rakentui sillä tavalla, että jokaisessa kunnassa oli maatalousseura, jonka jäseninä oli sitten nämä pienviljelijäyhdistykset ja pienviljelijäosastot ja maamiesseurat. Ja sen maatalousseurat oli sitten ne, jotka lähetti edustajat meidän edustajakokouksiin, niin tosi iso muutos oli sitten 90-luvun alussa, kun meidän hallinto oli valmis niin kuin siihen, että muutetaan tätä hallintoa paljon suoraviivaisemmaksi sillä tavalla, että viljelijöillä ja asiakkailla on suora vaikutusmahdollisuus tämän talon hallintaan. Ja tuli tämä suora henkilöjäsenyys, johon jokainen viljelijä, jokainen korostaa nyt viljelijäperhe, eli sieltä oli kaksi jäsentä per maatila, niin jäseneksi automaattisesti. Ja sitten edelläkävijöitä oltiin sen hallinnon kehittämisessä sillä tavalla, että tuli sitten ensi alkuun oli kokoukset kuudessa paikassa eri puolilla maakuntaa ja sitten mentiin tähän postiäänestykseen ja sitä puolta on niinku kehitetty valtavan paljon ja oikeastaan Pohjois-Karjala oli ainut, joka meitä sitten niinku, seuras, mutta muualla taitaa olla edelleen se, että ollaan niinku tämän maamiesseurapohjaisen homman kanssa tekemisissä niinku hallinnon myötä. Ja se näkyy sillä tavalla, että minkälaisia hallituksen jäseniä talolla on. Ne on itse niin kuin voimakkaasti mukana tämän elinkeinon kehittämisessä ja ne ei ole enää mitenkään ansioituneita siellä järjestötasolla. Ja tämä oli niin kuin sellainen todella iso muutos, joka nyt sitten ainakin näkyy, mutta kyllähän me sitten oltiin niin kuin tässä EU-ajan aikana hanketoiminnassa niin kuin todella aktiivisia ja sitten näiden teemojen puitteissa, mitä mainittaa yhteinen ympäristö, niin kyllä me oltiin sielläkin, mutta täytyy korostaa nyt sitten tämä askeleen edellä, että kyllä siellä täytyy olla niin kuin oikea-aikaisuutta, että ei mennä niin kuin liian monta askelta edellä, koska se löytää sitten vastaavasti niin kuin siihen, että mäkin muistan, että mä oon sellaista hanketta kuin suoramarkkinointia yrittänyt joskus, niin kuin, että eihän sillä ollut tulevaisuutta ja nämä henkilöt, jotka siinä mukana oli, niin sanoi, että ei tämä nyt onnistu ja olisi pitänyt uskoa heitä. Että niinkin voi käydä sitten, että se on sellaista oikea-aikaisuutta, mutta eihän tällainen asiantuntijaorganisaatio pysty elämään, jos ei se ole askelta vähän edellä sillä tavalla, että haistella tuulia ja miettiä ja kehittyä. Sekä organisaationa että kukin toimihenkilö. Joskus ei ole viisasta olla kahta ja kolmea asiaa edellä, vaan sen yhden. Ja mä näenkin toi hanketoiminta ja maanviljelysseuran säätiön mahdollistavat stipendit. Ne on mahdollistanut sen, että me pystytään nykyäänkin olemaan, jos ei askella edellä, niin ainakin rinnalla. Mä en kuule maakunnasta ikinä semmoista viestiä, että kun Proaktiassa ei tiedetty mitään tästä ja tästäkään asiasta ja asiantuntija oli aivan tietämätön. Me ollaan pystytty aistelemaan tuulia, seuraamaan kehitystä myös kansainvälisesti ja tuomaan sieltä oppeja tänne. Ja viljelijät on nykyään hyvin koulutettuja ja seuraavat kansainvälisesti mitä tapahtuu ja käyvät ulkomailla. Meidänkin pitää käydä, että me tiedetään samat asiat. Ja mun mielestä hanketoiminnan kautta me on pystytty todella paljon uutta osaamista saamaan ja nyt yhtä lailla myös säätiön opintostipendeillä niin sitä hankitaan ja
se tieto ja taito, se on ainut, mitä meillä on myytävää, niin meillä pitää olla ajantasaista tietoa, että meillä on annettavaa. Taitaa olla muuten sekin tämä opintostipendihomma, kun säätiö kuitenkin toimii jokaisessa keskuksessa tai ProAgria-keskuksessa taustaorganisaationa, taitaa olla sekin ainutlaatuaan, että muissa säätiöissä ei välttämättä tällaista säännönmukaista opintostipendisysteemiä ole. Te istutte tällä hetkellä tuoleilla, jotka ovat niin sanotusta hallituksen kokoushuoneesta, mutta kuinkahan moni on hoksannut, että minkä hallituksen kokoushuone se tuolla meillä hallinnon aulan perällä on. Se ei nimittäin ole ProAgria Etelä-Pohjanmaan hallituksen kokoushuone, vaan se on Etelä-Pohjanmaan maanviljelyssäätiön hallituksen kokoushuone. Siitä säätiöstä, joka on nyt tupsahdellut muutaman kerran jo puheisiin, niin kertokaapas, mistä se nyt on sinne tupsahtanut? Yhtäkkiä on säätiö, joka rahoittaa, mutta mistä se nyt tulikaan? Joo, se oli kuitenkin aika varakas tämä maanviljelysseura aikoinaan, ja sitten kun pantiin 4 järjestöä yhteen, niin tämä maanviljelysseura sitten perusti tällaisen säätiön, että siinä on aina pelko, kun siitä tuli tällainen valtio, vähän enemmän valtiojohtoinen ja valtioavullinen, niin ettei niitä jaeta nyt aivan niitä, mitä on kerätty, niin sinne tänne. Ja säätiö sitten, se on ollut mahdollista ja on tänä päivänäkin tällainen säätiöiminen, kun se sääntöjen mukaan käytetään sitten näihin edistämishommiin. Kyllä se sieltä on justiin sieltä järjestöjen yhdistymisen asioista peräisin se asia. Että kiitoksia olkoon niille, jotka sen pääoma on kerännyt silloin aikoinaan, että siitä pääomasta pystytään näitä opintostipendejäkin esimerkiksi jakamaan. Että linkitys hyvin kaukaa niin kuin ihan konkreettiseen nykypäivään. Sitten tuossa meidän historiateoksessakin on sellainen väite, että mikään ei ole muuttunut näiden vuosien aikana. Tuossa kun luinkin noita otteita, niin siellä oli monenlaisia asioita, joita nostettiin esiin, mutta mitä kaikkia teemoja on niin kuin teidän urien aikana alusta loppuun saakka niin ollut tapetilla ja ihmisten työpöydillä? Mikään ei ole muuttunut, vai onko? Hanketoiminta on ollut esimerkiksi eri muodoissa niin olemassa jo pitkään aikaa. No mä sanoisin sen sillä tavalla, että aina on joutunut muuttumaan. Joskus se tahti on ollut vaan niin kuin hitaampi, joskus voimakkaampi, mutta niin kuin Aulis kertoi, niin joskus sodan aikana niin tämä organisaatio on vastannut asutustoiminnasta, niin onhan se valtava muutos sitten siihen, että sä menet muiden omaisuutta ottamaan ja nyt sitten tänä päivänä, kun ollaan enemmänkin konsulttifirma, jolla on melkein 100 ihmistä töissä, niin aikamoinen muutos on tapahtunut vuosikymmenten mittaan ja mä palaan pikkusen tuonne 90-luvun alkuun, joka oli niin kuin tosi kiivasta muutosta. Ensinnäkin 80-luvun lopulla oli vielä valtionapu sillä tavalla, että annettiin niin kuin, että valtionapuapuiset vakanssit, eli että oli piiriaklogeja, joilla oli siihen toimeen tuli valtionapua ja sitten oli rakennustoimisto, johon ei tullut, mutta suurin osa tuli niiden vakanssien perusteella ja sitten se valtio muutti sen, että nyt tulee könttä, mutta siellä oli takana sitten 90-luvun alun lamat, jolloin alennettiin voimakkaasti valtionapua ja siihen piti sopeutua. Sitten siihen päälle tuli eläkevelka, joka oli 2 miljoonaa euroa nykyrahassa laskettuna. Sitten siihen tuli tämä EU-ajan odotus, joka tarkoitti se jo 3 vuotta ennen EU-aikaa, että maatalous esimerkiksi investoi todella vähän, jolloin rakennustoimisto ja salaojapurkka, joka meille tuli, niin niillä ei ollut hommia ja ei myöskään talouslaskijoilla, että niitä piti keksiä sitten vaan niin kuin uusia, että kyllä sen niin kuin muutosta on tarvinnut tehdä joka vaiheessa ja siihen auttaa niin kuin se, että ennakkoluulottomasti hakee niitä mahdollisuuksia, mitä kuitenkin yhteiskunnassa on, ja on sitä askeleen edellä henkeä ja tällaista luovuutta olemassa. Luovuussana, mistä se tulee? Siinä on 2 sanaa. Se on luopua ja toinen on uusi.
että aina tällaisessa luovuudessa on, pitää jostakin luopua ja sitten keksiä uutta. Ja sitten sen kehittymisen kanssa, niin kun näitä konsultteja on kuullut tarpeeksi, niin kyllä mun mielestä olennaista, tällainen yksi hyvä on, että asiantuntemus on niin kuin ja osaaminen on olennaista, mutta asenne ratkaisee, että sen niin kuin sitten näistä asioista itse kullakin ja sitten organisaation, että mennään niin kuin eteenpäin ja haistetaan, mikä on mahdollista. Mä käsitän itse tuon tavallaan, että ei mitään uutta on myös sitten niin, että pyörää ei kannata keksiä uudestaan. Miettii, että jo meidän perustamisvuonna 1863 on järjestetty ensimmäiset maatalousnäyttelyt. Maatalousnäyttelyt on ollut silloin ja ne on edelleen, ne on kohtaamispaikka. Siellä saa uusinta tietoa sekä farmarin maatalousnäyttelyssä että Koneagriassa. Tämä asiantuntijaohjelma on tärkeässä roolissa. Siellä on mahdollista uusia tuulia haastella ja haistella ja omaa osaamista asiakkaiden kehittää, niin tavallaan justiin tämmöinen, että ei pyörää kannata keksiä uudestaan, kun on 160 vuotta sitten jo keksitty hyvä paikka, missä tietoa välittää, niin se on säilyttänyt merkityksensä näihin päiviin asti. Ja tuossa kun luin tuota historiateosta vielä, niin siellä oli esimerkiksi juuri tämä ruokinnan osaaminen, kuinka se on ollut silloin ennen jo seuran perustamisen aikoja, niin iso kynnyskysymys. Ja käsittääkseni aika monen henkilökunnan työpöydällä on näitä ruokintakin suunnitelmia ja edelleenkin, että ei ne ole vieläkään sitä oppinut. Kun nyt otit, onko mä liikaa äänessä, mutta kun otit tämän ruokinta-asian, niin mä haluan tuoda yhden tällaisen historiakuvion ja tällaisen organisaatiokysymyksen vielä tähän taustalle, että se maatalouskeskus syntyi silloin 1970 neljä neuvontaorganisaatiota, mutta itse asiassa 90-luvun alussa tuli vielä yksi iso organisaatiomuutos, nimittäin kun mäkin olin hetken aikaa kotieläinagronomina, niin silloin keskeinen tehtävä oli hoitaa Etelä-Pohjanmaan tarkkailuyhdistyksen toimintaa, jossa oli 45 ihmistä töissä. Ne oli karjan tarkkailijoita ja 90-luvun alussa sitten niin tämä karjan tarkkailuorganisaatio yhdistettiin silloiseen maatalouskeskukseen. Ja Arjan kanssa sitä oltiin vetämässä sitten sitä hommaa ja jos tässä nyt pikkusen muistelee myös, niin ei sekään ollut aivan itsestäänselvä, että se tulee ylipäätänsä maatalouskeskukseen. Se olisi voinut mennä jalostukseenkin myös. Mutta meillä oli viisaita hallintoihmisiä sitten maatalouskeskuksessa, joka sen ratkaisi. Mutta se ei ollut se pääasia, mitä mä menisin sanoa, vaan se, että siinä oli valtava työ sen asian osalta, että kun nämä karjantarkkailijat oli tarkkailijat, jotka merkitti maitomääriä ja punnituksia, ja ne meni sitten keskusrekistereihin ja maatalouden laskentakeskukseen, jolla on nykyisin joku MTEC-nimi vai mikä se mahtaa olla, niin ne oli aika lailla mekaanisia hommia. Toki heillä oli tällaista asiantuntemusta kertynyt aika lailla, mutta sen saaminen sitten sellaiseen muotoon, että se myös toimii nyt sitten niin kuin myöhemmin, niin siinä oli valtavat koulutusoperaatiot. Ja kyllä me sitäkin tehtiin Arjan kanssa sitten aika paljon, että meidän hallinnossa oli sitten hurttia huumoria, niin YT-neuvotteluja käytiin, niin siellä sitten listaa, että onko tämä nyt sitten poistolista, lehmien poistolista, että tällaistakin jouduimme tekemään aika lailla, kun se valtion apu aleni aika lailla, mutta täytyy sanoa myös sitten niin päin, että aika vähän tuli myös niin kuin ihan vastaantahtoisesti, siellä oli aika hyvät tällaiset eläke-edut, jotka sitten tuli vastaan niin siinä iäkkäillä, että ei se nyt pahimmasta päästä ollut sillä lailla, mutta se mitä haluan painottaa, niin tällainen koulutus ja kehittäminen, niin se on ollut niin kuin menneenäkin vuosikymmenenä keskeinen rooli ja siihen ruokintasuunnitteluun niin ja monipuoliseen ammattitaitoon, niin siihen täytyy panostaa. Joo, koulutus ja kehittäminen ja tämä, kun Henry puhuu, että näyttelyhomma on ollut koko ajan, niin koulutushan on ollut koko
ajan tällä järjestöllä, tämä 160 vuotta. Tämä järjestöhän on perustanut alueen matalousoppilaitokset ja harva tietää. Ja myös tätä osuustoimintaa, itikkaakin, senkin perussanat on ilmeisesti lausuttu maanviljelysseuran kokouksissa. Mutta mikä on niin kuin pysyvää, niin tosiaan tällainen tämä koulutusasia, mutta sitten tämä maaperästä huolehtiminen, ojitukset ja nämä, niin ne on niin kuin niitä teemoja, jotka on ollut jo siellä 1800-luvulla. Menetelmät vain vaihtuu ja nyt on hyvin tarkkaa täsmäviljelyä. Mutta niin kuin silloin koko ajan on tiedetty, että tämä maa on kyllä tässä hyvin keskeisessä roolissa. Ja ei se siitä mihinkään muutu, mutta mä hyppään vielä vähän siihen vaikuttavuuteen. Nyt mä muistan sen sanon, mä muuten unohdan, että yksi sellainen, joka jää vähemmälle huomiolle, kun tämä on melkoinen järjestökoneisto ollut. Ennen varsinkin, kun oli väkiä paljon ja oli kylillä nämä maamiesseurat ja pienviljelijäyhdistykset ja kuntatason hommat, niin se oli melkoinen koulutus tällaisille kokoustekniikassa ihmisille. Joku on sanonut, että siellä kasvatettiin kuntien kunnallismiehet tulevat ja kokouskäytännöt. Ja se usein vähän niin kuin unohtuu, että kun mä muistan meilläkin Sepponen kokenut piiriagrologi tapas sanoa, että hän oppii sen näkemään, että niissä maamiesseuroissa, ketkä siellä sitten touhus ja uskalti käyttää puheenvuoroja, ja sitten ne istuu hetken päästä kunnanvaltuustossa. Ja kokoustekniikkaan ja tällaiseen yhdessä toimimiseen monessa muussa paikassa tarvitaan kokoustekniikkaa kaikkialla, ja naiset on siinä hyvin aktiivisia kanssa. Tästä rakennekehityksestä voisin vielä, mistä Antti aloitti, niin mehän on kaikki nyt viime vuosina nähty, että ei se maailma ole tullut valmiiksi. Tällä hetkellä on 8 suomenkielistä Proagria-keskusta. Nyt viime vuonna Proagria Lapin toiminta loppui, mutta sitä ennen Proagria Itä-Suomi muodostui viimeksi 2019. Siellä 3 keskusta meni yhteen. Jos mietitään Vaasanlahden maanviljelysseuraa, niin maanviljelysseuran peruja on Proagria Etelä-Pohjanmaa, Österbotten Svenska Lantbrukselskap, Proagria Keski-Pohjanmaa ja Proagria Keski-Suomi. Eli tämä on vähän niin kuin kuntasektorillakin, että on lähdetty isoista ja menty pieniin ja ollaan taas matkalla kohti isoja. Niin jos yhtään ennustajan lahjoja on, niin veikkaisin, että maailma ei ole vieläkään valmis. Ja silloin kun tämä Etelä-Suomi on muodostunut, onko siitä nyt toistakymmentä vuotta? 10 vuotta tässä. Niin kyllä me kävimme aktiivisesti keskusteluja lähikeskusten kanssa, mutta ei sitä tullut mitään sitten kuitenkaan. Mutta me oltiin niin kuin ennakkoluulottomia kuitenkin sillä tavalla, että vaikka meillä on niin kuin vahva maakunta ja vahva asiantuntija, tämä on monipuolinen asiantuntijahomma, niin ei pidä kannata niin kuin sillä tavalla yksisilmäisesti johonkin ratkaisuun hirttäytyä, vaan pitää olla niin kuin riittävästi laveutta miettiä näitä asioita. Mitäs tässä matkan varrella teidän kohtaamissa tilanteissa, niin mitkä on ollut sellaisia haasteellisimpia tilanteita tai vaiheita siinä työssä? Olette joihinkin jo viitannut. Kyllä se tietysti on ollut, silloin kun mäkin tulin johtajaksi, niin vaikka oli iso se valtionapu, niin vähän yllätys oli, että oli isoja laskuja laatikossa, kun tuli siihen vähän. Oli taisi olla 4 seräs eläkemaksut vuodessa, niin 2 oli rästis. Ja sitten oli 80, kun mä tulin 79, niin 80 oli onnistunut maatalousnäyttely, niin sillä saatiin kuitattua nämä. Ja sellainen talouspelko oli niin kuin ensin, ja niin se on varmaan sitten kaiken aikaa tällaisessa järjestötoiminnassa, että kuinka tulot riittää. Ja nyt kun tämä on vielä enemmän tällainen konsulttivirma, niin ymmärrän tätä nykyaikaa. Silloin meillä oli se valtio tukena. Se jonkin verran kyllä rajoitti sitten se iso valtion osuus, että piti olla sitten tietyllä lailla tarkka. Silloin varmaan enemmän kuin nykyään oltiin tarkkoja juuri suhteessa eri liikelaitoksiin. Ja että kun valtion rahaa on näin paljon, niin ja piti kuunnella sitä valtiota. Mutta että
onhan siellä monenlaisia vaiheita. Näyttelyt on aina tietyllä lailla jännittäviä ja omalla kohdalla oli tämä talohanke, oli silloin kyllä aikamoinen. Se oli vähän niin kuin meidän järjestön vetovastuulla ja meiltä oli tietysti hyvät rakennustoimiston asiantuntijat tässä. Ja silloin oli oikein kova pakkaastalvi, kun tätä rakennettiin, että työtkin oli keskeytyksissä sen kovien pakkasten takia, mutta kustannusarviossa pysyttiin. Ja se oli sitten yksi huojennus, kun se vaihe oli ohi. Kuinka tuo ylimääräinen, tai tuo siipi tuohon rakennettiin, sehän ei ollut alun perin. Siipi ei ollut sitten mun aikana, että se on sitten tullut Antin aikana, että me oltiin tämän perustan kanssa vain tekemisissä. Ja siitähän on pienoismalli tuossa aulassa. Joo. Jos olette joskus tarkastellut sitä, niin varmaan olette huomannut, että siitä puuttuu yksi osio, mikä nykyään on olemassa. No nyt kun on 160V, niin mä voin palata tällaiseen haasteellisempaan hetkeen 20 vuotta sitten. Niin meillä ei ollut näyttelyä silloin, mutta meillä oli 140-vuotisjuhla ja meillä oli maatalouskomissaari Fischler tuli meidän vieraaksi. Meillä oli hyvät suhteet silloiseen ministeri Hemilään ja sitä kautta sitten saatiin se tänne. Ja Seinäjoella oli silloin lentokenttä ja Fischler tuli sitten lentokentälle ja mä olin vastaanottamassa. Ja mä ihmettelin, kun siellä lentoasemalla, joka nyt ei ollut kovin suuri, niin joka nurkalla oli poliisi. Ja vielä aseet näky niillä. Ja mä en ollut vielä saanut sitten tietoa, mutta meidän puheenjohtaja Kujalevasten Olavi oli saanut puhelun poliisilta, että on tällainen tappouhkaus tullut viljelijältä, että se tappaa tämän Fischlerin. Ja se oli kyllä sellainen tilanne, kyllä, että haasteellisimpia asioita, että kuinka tässä käy. Ja sitähän jännitettiin sitten, että kuinka tämän juhlan aikana sitten, missä Fischleri puhui, että tuleeko kivääriluotia vai muuta aseita sitten, mutta se onneksi oli saatu sitten jäljitettyä, että se oli aika nopeasti valmiina, mutta voisi sen nyt sitten sanoa tässä, kun useat, se oli ensinnäkin se lounastilaisuus oli tässä sen Fischlerin kanssa ja sitten se juhla oli tuossa areenassa ja Fischler kuljetettiin sitten autolla tämäkin matka just sen takia, että ei niin että ei mitään tapahdu, niin tällainen hauskempi juttu oli sitten se, että meillä oli toimihenkilönä tällainen Santalan Urpo, joka oli tämän talousneuvontapuolen päällikkö, ja Urpo oli hämmästyttävän samankaltainen kuin tämä Fischler. Ja sitten hän marssi sitten, että oli kanssa täällä lounaalla ja tästä meni sitten toimihenkilöitä ja ne, jotka sinne lounastilaisuuteen oli osallistunut, niin kävellen tuosta noin. Ja kun Fischler oli kerta täällä paikalla, niin kaikki lehti-ihmiset kuvasi Santalan Urpoa sitten, että siinä se menee. Ja sitten siinä aikaan oli tällainen 141 neuvottelut niin voimakkaasti ja mielenosoittajat oli sitten Urpoa vastaan sitten siinä niinku lehti-ihmiset esimerkiksi sanoi, että järjestänyt tämän jutun. Aina vaan, että me ollaan niinku laitan se Urpo, mutta tähän alkuhommaan liittyen, että tuli tappouhkaus, niin mitäs jos olisikin niinku Urpo jotenkin joutunut kohteeksi. Että siinä on vielä tällainen hirteishuumorinen homma, mutta se on niinku tällainen haastavin, tällainen yksittäinen tilanne tämän asian osalta. Mutta en mä tiedä sitten oikein, mä äsken luettelin jo näitä valtionavun alenemisia, EU-aika, eläkevelka, niitä tuli aika paljon siinä niin kuin alkuvaiheessa sillä lailla, että kyllä siinä niin kuin töitä sai tehdä. Kun Auliskin kertoi tästä eläkevelasta, niin sen verran historiaa, että se eläke oli eläkekassa maa, joka oli tällainen eläkesysteemi, että ne, ketkä oli eläkkeellä, niin niiden eläkemaksut tuli sen neljännes vuosittain maksuun sitten, ja niitä ei rahastoitu millään tavalla. Ja joku, mä en muista oikein mikä eläkefirma meni konkurssiin, ja eläkeläiset jäi ilman sitä rahaa, ja sitten säädettiin laki siitä, että nyt pitää maksaa se eläkevelka pois, että ne rahastoidaan,
Ja meillä oli tosiaan siihen aikaan 7 miljoonaa markkaa sitä velkaa ja meidän liikevaihto oli 21 miljoonaa, että nykyrahassa se olisi noin 2 miljoonaa euroa, 6 miljoonaa liikevaihto. Mutta aivan samalla tavalla kuin Aulis sanoi, niin onnistuneella näyttelyllä me saatiin se 92-97 sitten hoidettua. Ja siihen nyt sitten liittyy monenlaista muuta hommaa, mutta kun tuosta tuli tuosta rakennuksesta, tuosta lisärakennuksesta puhetta, niin sen historiaan oli se, että aikanaan me ollaan nyt puhuttu tässä, muisteltu, että oli maatalouspiiri, joka käsitti niin kuin vain maataloushallinnon ja väkeä, joka oli tuossa yläkerrassa. Ja sitten ennen ELY-keskusta oli tällainen kuin TE-keskus, johon yhdistettiin sitten työvoima ja elinkeino-osasto. Silläkin oli oma nimensä ja tuli TE-keskus, niin sitä TE-keskuksen lisääntynyttä väkimäärää varten tehtiin tuo lisärakennus sitten. Nyt sitten siinä vaiheessa, kun tuli ELY-keskus, jonka kuului sitten liikenne ja ympäristö, ja kun ympäristöorganisaatiolla oli jo toimitila tuolla keskustassa, niin sitten me menetettiin tämä homma siihen. Mutta lähtökohta oli, ja yritimme myös siinä vaiheessa, kun oli tämä ELY-keskusorganisaatio rakenteilla, niin Aulis oli keskeisesti keskustelemassa, kutsumassa tänne ministeri Pekkarisen, ja kaavailtiin sitäkin, että se olisi tullut sitten vielä tälle tontille, mutta epäonnistuttiin sitten siinä. Mitäs haasteita, tilanteita, onko 10 vuoden, 150-160 vuotta, kun on menty alusta eteenpäin, niin onko tässä viimeisillä aikoina tullut erityisesti jotakin Henrille mieleen? Meillä on rakennekehitys Etelä-Pohjanmaallakin voimakkaasti edennyt viime vuosina. Sanotaan, että maatilamäärä täällä pysyi korkeammalla ja luopuminen oli hitaampaa kuin muualla. Ja sitten toi rahoituksessa, mitä on tullut muutoksia, niin kyllä mä tuon talouden kumminkin nostaisin. Meidän liiketoiminta on entistä riippuvaisempaa niistä myyntituotoista, mitä meidän palveluista asiakkaita laskutetaan. Ja meillä oli taloudellisesti haastavia vuosia tuossa ja sanonta on, että iso laiva kääntyy hitaasti. Me ollaan kumminkin aika iso laiva. Meitä on yli 90 henkilöä, niin me on saatu kumminkin se kurssi muutettua. En ole tehnyt sitä yksin, vaan me on tehty se yhdessä, mutta mä nostaisin sen, että me on pystytty liiketoimintatuottoja kasvattamaan niin, että me on saatu meidän toimintaa kestävälle pohjalle. Tappiollista toimintaa ei voi kehittää. Auliksella oli jotakin mielen päällä. Niin, sellainen, kun miettii, että mikä oli haasteellista, niin ei tässä äkkiä tule mieleen, mutta kun oli tämä suunnittelutoimisto ja nämä kunnat teetti näitä, niin meillä oli aika paljon hommia ja tuli nämä tilakohtaiset laskelmat, niin aika nopeasti tahdissa kasvatettiin sitä suunnittelutoimistoa, mutta sitten sen päällikkönä oli haasteellista, kun pankit nappas näitä meidän hyviä työntekijöitä. Se liittyy tietysti siihen, että kun rakennettiin ja maataloutta kehitettiin, niin pankkiakin kiinnosti ne asiat, että ne sai meidän kouluttamia hyviä asiantuntijoita. Se oli tietysti koko maakunnan etu loppujen lopuksi, että me olimme niin kuin sielläkin sitten ja oli meidän opilla lähdetty, mutta sellainen, että väki muutti niin kuin piti saada aina, mutta onneksi on uutta väkiä saatu ja aina on ollut pirteitä niin kuin tekin, niin uutta nuorta väkiä. Silloin kun mä tulin, niin oli aika paljon vanhaa väkiä, sotaveteraani-ikäisiä vielä täällä ja sitten kun meikäläinen oli nuori niin kuin te, niin usein sai kuulla, että mitäs sä poika, et sä oot paljon mitään kokenut vielä tähän mennessä. Mihin panostaisitte enemmän, jos sais muuttaa vähän historian kulkua ja asioita, niin mihin olisi kannattanut panostaa enemmän? En mä ainakaan osaa sanoa. Mun mielestä on niin kuin aivan oikealla polulla oltu sinä aikana, kun silloin oli aika, niin kuin mä sanoin, että se 7. luku oli sellaista, että tarvittiin sitä uskonvahvistusta tähän maatalouteen. Ja siinä oli iso apu, että kunnat heräsivät siihen ja se toi sitten viljelijöillekin uskoa. Että mun mielestä se oli niin kuin aika oikeasta narusta verrattiin ja sehän oli sitten valtakunnallinen keskusliittohan sen
sitä ajoa. Ja ne vanhat herrat, joka siellä johti, niin ne antoi kovin tälle suunnittelupuolelle painotusta. Mutta en osaa, se oli kumminkin nyt suhteellisen lyhyt jakso se mun, että varmahan pojilla on nyt ollut sitten, tässä on tullut nämä EU:t ja muut paljon isommat ulkoiset haasteet kuin siihen aikaan. Se oli kuitenkin seesteistä aikaa se 70-80-luku. Ainakin kun tällä ei katsoa taaksepäin. Niin mihin panostaisi enemmän, jos voisi jotakin muuttaa? Se on vähän tällainen isompi kysymys. Henri kertoi tuosta noin, että entistä enemmän on tällainen talousongelma ja ne tuotot pitää löytyä sitten osaamisen kautta ja pystyä laskuttamaan. Ja sitten tullaan siihen kysymykseen, että mitäs osaamista nyt sitten itse kullakin on. Se voisi kiteyttää niin kuin sellaisen asian, että onko se asiakas mun asiakas vai onko se meidän asiakas. Kun näinkin laaja joukko on, niin sitä asiantuntemusta on erilaista, niin pitäisi niin kuin pystyä näkemään sitä, että mitä muuta lisäarvoa talosta pystyy saamaan, osaanko mä markkinoida niitä asioita, ja sitten jos on kysymys siitä, että tähän mun asiantuntemus vaikka on kuinka hyvä, niin olisiko tähän nyt jotakin lisää kuitenkin saatavissa tähänkin asiaan. Ja sitten tullaan tähän nuoremman polven kasvattamiseen, että itse kukin meistä on aloittanut jossakin vaiheessa uransa ja sitten niiden asioiden niin kuin esille tuomiseen, että millä tavalla tästä nuoremmasta juniorista kasvaa keski-ikäisempi ja entistä tehokkaampi sitten, että mehän sitä ollaan niin kuin kuitenkin, että se meillä oli vielä sitten sellainen rakenne, organisaatiorakenne, että se varmaan jatkui niin kuin liiankin pitkään, että sitä samaa tilaa oli niin kuin eri suunnista organisatorisestikin hoidettiin, että nyt ja te olette tehneet jo 2-3 muutosta, mikä on aivan oikein, että sitä ajanmukaistetaan sitten kunkin tarpeen mukaan, mutta mun mielestä se keskittyy niin kuin siihen hommaan, että millä systeemillä siitä mun asiakkaasta tulee meidän asiakas? No. Se on sama, mikä on sosiaali- ja terveydessä nykyään. Nykyään ei riitä, että menee lääkäriin, vaan sosiaali, hyvin laaja tiimi, niin se on vähän sama ajatusta. Mm. Kyllä. Tuleeko Henrille mieleen vielä lyhyesti, mihin panostaisi enemmän tässä historian kaaressa, jos olisi voinut muuttaa jotakin? No, aikaisemmin varmaan maanviljelysseuran aikana on otettu kantaa asioihin ja oltu kehittämässä, mutta oli aikajakso, että vähän valtakunnallisestikin pidättäydyttiin ottamasta kantaa. Ajateltiin, että se on etujärjestön tehtävä ja neuvontajärjestö on sitten siellä asiakasrajapinnassa ja toimii. Jälkikäteen ajateltuna se on virhe ja sitä on nyt korjattu. Proagria ottaa kantaa julkisesti, on mieltä asioista. Siinä vähän itseään ajettiin sivuraiteelle ja annettiin kuvaa, ettei meillä ole mitään sanottavaa asiaa. Niin kyllä, niin kuin meillä on strategiassakin, että meidän pitää näkyä ja kuulla. Joo, tuo on erittäin tärkeä näkökohta, että mä oon tähän sitten myöhemminkin vielä törmännyt, kun tietää, että täällä on niin kuin maatalouden erittäin monipuolinen asiantuntemus ja kun on ollut myöhemmin tuo politiikan puolella, niin se on melkein sitten etujärjestö, joka näkyy, vaikka meidän, niin kuin ne, kun sanotaan, että pitää faktoihin perustua tiedot, niin täällä on paljon sitä faktatietoa. Ja siinä voi olla taustalla se, mitä mä sanoin, että se siihen aikaan, kun oli vielä se valtionosuuskin suuri, niin meitä vähän pidettiin sillä lailla, että ei meidän saanut ruveta oikein paljon ottamaan kantaa. Ja selvä jako, että etujärjestö hoitaa sen puhumisen ja me teemme vain tätä ammattiasiaa, mutta niin kuin Henry sanoo, niin siihen suuntaan kyllä on syytä mennä ja ääni pitää kuulua. Nykymaailma on vielä tällään, että tämä ääni, sitä kuunnellaan, kuka huutaa eniten. Aulis sanoi hyvin ja nykymaailma onkin, että äänen pitää kuulua. Tässä olisi mukava muistella vielä enemmänkin, mutta kello sanoo. Mitenkäs se Antin sanonta meni, että kello käy ja
Mäntyrantaa ei näy. Näin. Sen verran on Antin kanssa tehty yhdessä töitä, että osaa toisen sananlaskuja jo jonkin verran. Mäntyranta voitti kultaa 60-luvulla hiihdossa. Että. Mulla on muistiinpanot vielä siitä. Ruutuvihkoon kirjoitettuna. Siihen aikaan kuunneltiin radiota ja kuunneltiin, kun radioselostaja sanoi, että väliaika on tämä ja tämä, niin innokas urheilun seuraaja, 13-vuotias Antti Siljamäki kirjoitti niitä ylös sitten, että mikä on niin kuin minkäkin hiihtäjän väliaika, ja sitten tuli lopputulos sieltä sitten. Että. Hienoa. Hei, kiitos paljon kaikki toimitusjohtajat, ja voisin lopettaa tämän historian muistelun tähän meidän sloganiin, joka täällä takakin näkyy, että kyllä me onnistumme yhdessä. Kiitos.